Hei, olen Ville, Fatal Fright Finland -perustaja. Esittelen teille hieman tänään Stadia, muualla Suomessa kutsutaan Hesaksi. Tässä taustalla Stolperin patsas. Ollaan tässä eduskunnan edessä. Stolperi oli Suomen ensimmäinen presidentti. Hänen vaimo perusti Pelastakaa Lapset ry:n. Itse on käynyt Pela tukiperhekoulutukseen ja voin sanoa, että oli tosi pätevät kouluttajat. Olisin lähtenyt mukaan tukiperhetoimintaan, mutta kun lasten äiti on toimintaa vastaan, niin se heijastuu väkisin lapsiin. Se olisi tarkoittanut sitä, että noin kerran kuukaudessa olisi ollut tällainen ekstra lapsi meidän seikkailuissa mukana. Mä oon ite eronnut 2 viikkoa ennen toisen lapsen syntymää. Lapset on käytännössä ollut joka viikonloppu ja kaikki lomani minulla. Kunnes sanoin lasten äidille, että haluan tulla mukaan arkeen auttaakseni lasten koulunkäyntiä. Siitä seurasi lasuilmoitus. Lasu valehteli kaiken raporttiinsa. Sen jälkeen lasten äiti kauppasi lapset. Ja sitten asia eteni oikeuteen. Tuomari Hilppa Piirtola valehteli kaiken päätöksen sisältöön. Ja no, paljon asioita. Omavaltainen huostaanotto. Sitä käytetään, jotta saadaan niinku status quo, eli vakiintuneet olosuhteet toiselle vanhemmalle, ja sillä saadaan estettyä toisen vanhemman pääsy sitten niinku aktiivisesti lasten elämään niinku jatkossa. Et aiemmin käytännössä ne oli 50-50 aika, jos mulla on ollut kaikki viikonloput. No, se on silti ollut elämäni paras päätös. Erosin silloin aikoinaan. No, kerrotaan sitten, mitä täällä meidän eduskunnassa tapahtuu. Meillä on täällä ministeri Tuppurainen. Voitte googlailla hänestä. Sieltä löytyy MV-lehden sivuilta. Kerrotaan vähän faktoja, miten hän on pahoinpidellyt lapsia ja toista etävanhempaa. Hän myös teki 1,5 vuoden omavaltaisen huostaanoton ja estänyt lasten pääsyä isälle. Oman kokemuksen mukaan se henkinen pahoinpitely, mitä sit seuraa, se on tapon yritys. Poliisi suoritti mun tekemiin rikosilmoituksiin omassa keississä tutkinnatapot. Meillä on tänne rakentunut sellainen feminismi-yhteiskunta. Naisten voimaannuttaminen, ja se sallii mukamas naisille tehdä rikoksia, asiakirjarikoksia, niin sosiaalihuollossa kuin oikeuslaitoksessa, eikä he joudu mihinkään sit vastuuseen. Outi Setälä ja Elena Oksa Leppävaaran lastensuojelusta valehteli omassa keississä koko heidän lasuraportin sisällön. Tuun tuomaan kaiken sisällön julki. Jonkun pitää taistella näiden heidän puolesta, jolle ei ole itsellä voimia taistella. Ketä te aiotte äänestää ensi vaaleissa? Täällä on oikeusministeri tällä hetkellä, joka estää muun muassa vieraannuttamisen kriminalisoinnin. Meillä ei ole terve yhteiskunta. Media kertoo tosi hillitysti. He testää kertomasta asioista totuutta. Me kerrotaan teille totuus. Tsekkaa meidän muut matskut. Moi!